Ja sitten jatketaan tuota levyarvostelulla. Eli nyt on sitten kyseessä, sanoisinko, minulla on monenlaisia musiikkilevyjä kuunnellut tässä päivien, vuosien aikana, mutta tällainen bändi tuli vastaan kuin Zion, ruotsalainen Taalaanmaalta tuleva Zion, ja thrash metallia, heavy metallia, metallia. Ensinnäkin biisit, voisin tässä kertoa sit enemmän tästä levystä. Mutta siis kokonaisuudessaan tämä Zionin levy, niin siinä on 9 biisiä, Glass, se on vähän niin kuin instrumentaalin tapainen, sitten Evil Deeds, Men Who Play God, Caro Khan, Visions of Blind ja Death Gap, Shadow, ja sitten Shadows ja Derailed ja Burn It With Love. Eli 9 biisiä ja 38 sekuntia. Ja kyseessä on todellakin thrash metal kautta heavy metal. Ja sen verran ennen kuin tämän oman arvosteluni luen, niin bändissä on, vaikka tässä nyt ei itse en kirjoittanut tähän, mutta siis bändissä on hirveästi vertauskuvallisesti, voin verrata tätä bändiä musiikillisesti ja soitonnellisesti, niin Metallicaan. Tämä on kuin 80-luvun Metallicaan. Eli ehkä siksi tämä on vähän vaikeaa miettiä, että minkä arvosanan tälle antaa, koska tämä on hyvä levy kyllä, mutta siis aivan liikaa tässä toistuu siis soundillisesti Metallica. Ja myös sitten toisaalta kun soundillisesti toistuu Metallica, niin myös laulajan ääni muistuttaa ihmeen paljon 80-luvun James Hetfieldin ääntä. Siis samantyyppinen, niin tämä on niin vaikea oli arvostella, mutta sitten kuitenkin tämmöinen, tässäkin tässä tapauksessa kirjoitin, että tässä tapauksessa katsomme ruotsalaisen thrash metal -yhtyeen Zionin Taalaanmaasta, joka on debyyttialbumi Between Shadows and Gods, julkaistaan 19. tammikuuta 2024 Dallapopin kautta. Se Dallapop on se levyyhtiö hukkaa, mutta enempää aikaa on aika sukeltaa tähän levyyn. Aloituskauden 2 minuutilla instrumentaalikappaleella Glass saamme vilauksen tulevasta tuhosta teknisen thrash metal -riffien ja melodisten kitarasoolojen dynaamisten rumpukuvioiden avulla. Se on totta. Toisesta kappaleesta Evil Deeds hauskuus alkaa. Siinä vapautuvat niin kaiken kaikkiaan kick-ass riffaukset, eli aivan toistoa vanhalle kunnolle 80-luvun metallikalle. Eli raskaalla thrash metallin rummulla ja yliohjatulla bassokitaralla ja melodisilla laululla ja taustalaululla kertasakelle saamme yhden semmoisen kappaleen. Caro Khan, joka siirtyy levyn toiselle puoliskolle, on samalla kun kuuntelijat saavat vähän aikaa hengähtää tuon, koska tämä on aika näpäkkä levy, että siinä pitää hengähtää. Niin palaamme toimintaan, niin Visions of Blindin kanssa suurimmaksi osaksi albumi pitää kirjaa thrash metallin raskaudesta ja varmistaa, että albumin tyylinen yhtenäisyys pysyy ennallaan, kyllä. Mutta jotkut kappaleet, kuten Death Gap, Shadows, eivät anna minulle semmoista tunnetta, että tässä olisi niin kuin kunnolla potkua. Niin noissa kappaleissa ei ole silleen potkua paljon. Aggressiivisuus ja musiikin kireydellä ja aggressiivisuudella on puutosta. Kuten albumi alkaa korkealla, niin se päättyy viimeisen kappaleen Buried with Love, joka on hyvin symbolinen nimi ja tiivistää täydellisesti tämän kokemuksen. Kaiken kaikkiaan nykyajan thrash metal -albumit ovat joko perinteisiä, jotka ovat niin kuin käyvät genrekaavioltaan samanlaista kaaviota ja laulutekniikoita, joissa on edistynyt, mutta jos puhutaan puhtaasta kitarasooloista ja osioista, ja jotka antavat kappaleille lisää luonnosta ja dynaamista virtausta, niin on kourallinen kappale, jota sisältää runsaasti näitä intensiivisiä ja luun murskaavia hetkiä, jotka tuhoavat kaiken aina riffeihin, bassolinjoihin, kitarasooloihin ja rumpuihin asti, jotka hallitsevat vielä enemmän laulun kanssa. Yksi albumi on erittäin helppo kuunnella ja seurata yhteensä 9 kappaleen kanssa, ja tuntuu niin kuin
pystyy olla keskintymään koko ajan. Lähinnä, että tyylillisesti johdonmukaisesti kappaleiden sovituksen vuoksi, jotka ilmeisesti on aika paljon ajateltu luovassa prosessissa, joka on idea paikalla. Ja jotkut saattavat oikeasti valittaa, että tämä levy on todellakin paljon Metallican 80-lukua. Mutta se ei poista sitä tosiasiaa, että albumilla on myös räjähdyskappaleita, jotka pitävät tämän thrash-metallilajin pyhän liekin palaamassa niin sanotusti. Ja tämän albumin äänituotanto on loistavaa, huippuluokkaan tarjoten erinomaisen kitarasävyn, rapen bassolinjauksen, paljon jyskyttäviä rumpubiittejä, voimakkaan kuulosta laulua. Ja sanon, että nykyajan thrash metal -julkaisusta tämä on mielestäni nautinnollista kuunneltavaa, vaikkakin tässä on erittäin paljon vertauksia, minä vertaakseni tätä Metallicaa, mutta kun tässä on. Mutta se tekee kuitenkin, levy on raskas, äänekäs, aggressiivinen, ja Zionin jäsenet ymmärsivät tehdä tästä antamalla tähän levyyn kaikkensa, minkä osaavat thrash metal -puolelta, ja Between Shadows and the Gods on ehdottomasti kuunneltava uusimpien thrash metal-bändien lisäksi, kuten esimerkiksi Havoc, Warbringer, tai sitten vanhan koulun thrash metal-bändien, kuten Creator, Overkill ja Metallica, ja miksei nyt Megadethin ystäville. Nautinnollista kuunneltavaa, kyllä. No, mitäs tämä nyt sitten tämä kyseinen levy saa, niin loppujen lopuksi kuunneltuani tämän, ja vaikka siinä on niitä yhtäläisyyksiä, niin kyllä minä tälle annan tälle Zion Between Shadows and Gods, niin annan tälle 4/5. Kuitenkin erittäin piristävää ja raikas levy, vaikkakin vähän sitä matkintaa on, tai ei nyt ihan vähän olekaan, mutta kuitenkin. Mutta suosittelen lämpimästi niille ihmisille, jotka kuuntelevat vanhan kunnon thrash metallia tai sitten uudemman luokan thrash metallia. Siinäpä se oli, eli Zion ja Between Shadows and Gods. 4/5. Jatketaan myöhemmin. Kiitos ja moi moi.